Moro! Mä oon nyt ehkä semmosen about kuukauden käyttänyt tätä Aigen Comfort Lift astianpesukonetta ja täytyy kyllä sanoa, että mä oon tosi tyytyväinen. Ja käyttöönotto oli hirveän helppo. Se on tyylikäs, hyvin helppo käyttöinen. Siinä oli tosi selkeät ohjeet, sitä oppi käyttämään ihan heti. Ja kaikki nämä ohjelmat esimerkiksi tunnistaa astioiden likaisuuden asteen ja osaa säätää sen ohjelman oikeaksi, että se käyttää just oikean määrän vettä. Sitten kone on tosi tilava. Ja se on hyvin muunneltava, sinne sopii kaikenlaiset astiat. Ja esimerkiksi, mistä mä tykkäsin tosi paljon, oli toi Aterin kori, mikä on tuolla ylhäällä. Mihin mahtuu kaikki riviin, ei tarvitse vaan tunkia niitä mihinkään kasaan, vaan ne on kaikki rivissä siellä. Keskikorissa on erikseen erilainen semmoinen sektori, tämmöisille vähän herkemmille, esimerkiksi lasiastioille, siellä on semmoisia kumisia tappeja. Ja sitten tietenkin tää alakorin Comfort Lift-toiminto, mikä on ainakin meikäläisellä on helpottanut tosi paljon sitä, että siitä on niin paljon helpompaa nostaa kamat suoraan kaappeihin. Kaiken kaikkiaan aika yksinkertaisesti voisi sanoa, että tämä tekee sen, mihin se on suunniteltu, se tekee sen erittäin hyvin. Ja koneen käyttäminen on tehty käyttäjälle ihan tosi helpoksi. Mä voin kyllä lämpimästi suositella tätä Aigen Comfort Lift astianpesukonetta.